Petteri Pennanen Amerikasta auringon alta tänne takaisin Suomeen, mutta tällä kertaa Tampereelle. Mikäs sai miehen palaamaan ylipäätään kotimaahan ja miksi juuri Tampereelle? No on niin paljon tullut viime vuosina pyörittyä Tsierasun täällä ja vähän käynyt raskaaksi välillä, että aina syksyllä saanut miettiä, että missä tuolta seuraavana vuonna asustelleen, niin nyt oli selkeä halu tuota sitoutua johonkin juttuun pitempään ja Ilves oli niistä vaihtoehdosta paras, niin siinäpä se lyhykäisyydessä miksi Tampere. Niin suhteellisen pitkä sopimus, niin tarkoittaako sitä, että nyt on oikeasti ikään kuin etsitty sitten semmoista pysyvämpää olinpaikkaa? Joo, kyllä selkeästi oli semmoinen niin kuin ajatuksena, että ei pelkästään niin kuin katse ollut totta kai eniten tässä kauessa, mutta myös tulevaisuudessa, niin se oli selkeästi niin kuin iso juttu siinä, että missä on niin kuin selkeät tavoitteet useammaksi vuodeksi, ei pelkästään tälle kaudelle. Olet pelannut urallasi niin idässä kuin lännessäkin, melkein maailmanympärysmatka tullut tehtyä, niin mitä kaikkea näiltä reissuilta on jäänyt niin kuin muistoiksi? No tosi paljon, että vaikea niin kuin lyhyesti edes tiivistää, mutta on ne ihan jo pelkästään elämän kokemuksena ollut semmoisia, että on nähnyt niin kuin nimenomaan futiksen kautta maailmaa siellä sun täällä, että ollut niin kuin, siinä varmasti on ensimmäisiä asioita, mitä niin kuin myöhemmin sitten osaa niin kuin arvostaa ja miettiä, että on tullut nähtyä niin kuin tämän hienon lajin ansiosta niin paljon erinäköistä. Kuinka paljon niin sanotusti jalkapalloelämä on erilaista, ollaan sitten idässä taikka lännessä taikka täällä Euroopassa? No ei se loppuun saa hirveästi eroa, että se on kumminkin sama laji, se on joka puolella maailmaa ja periaatteessa samat lainalaisuudet, että harjoitellaan ja levätään ja syyä ja nukuta, että ei siinä hirveästi eroja. Että totta kai niin kuin olosuhteet on vähän erilaisia, ilmasto on erilaisia ja kaikki tämmöinen vähän niin kuin, ja kaikissa maissa on tietysti oma kulttuuri tehdä töitä, mutta hyvin pitkälti se on sitä samaa perusarkkia. Jos mennään sinun rooliisi Ilveksessä, niin minkälaisessa roolissa itsesi tällä hetkellä näet? No ainakin toivon siihen, että pystyn paljon olemaan niin kuin pallollisessa pelissä mukana ja hyökkäys kolmanneksella tietysti tuomaan sitten ratkaisuja sinne, että se on selkeästi varmaan semmoinen isoin teema, mitä niin kuin itse otan itseltä ja seuraa ottaa, että pystyy niin kuin tuomaan siihen hyökkäyspelaamiseen jotain lisää. Nyt Ilves on hankkinut ainakin hyökkäyspäähän aika nimekkäitäkin vahvistuksia. Kuinka paljon se tavallaan niin kuin muuttaa sinun rooliasi, onko se nyt tavallaan siitä viimeistelystä itseltäsi pois? No se on totta kai, että kaikki pelaajat haluaa pelata hyvien pelaajien kanssa, että se on totta kai niin kuin, sitä itsekin toivoa ja nyt ollaan saatu niin kuin hyviä hankintoja sinne hyökkäyspäähän, että toivotaan, että löydetään vaan hyvä yhteispeli niin kuin kaikkien kanssa ja totta kai tehoja kaikilta niin kuin hyökkäjiltä aina odottaa, että se on niin kuin, se on se pääasia, minkä takia hyökkäjät on kentällä, että ne tekee maaleja, niin toivotaan, että tällä kaudella niitä tulee ihan sama keltä niistä lopulta tulee, mutta uskon, että meillä on semmoisia jätkiä siellä ylhäällä, että niitä pitää ottaa ja myös tulla. Ihan vielä Ilveksen pelaaminen ei näytä sillä lailla täysin tasapainoiselta, että suhde puolustuksen hyökkäyksen suhteen, niin vähän on vielä hakemista. Joo, on ollut ailahtelevaisuuksia paljon tässä pre-seasonin aikana, että ei ole niin kuin kovin ehjiä 90-vuotiaita tullut, että on just heilahellu, että välillä ollaan hyökätty hyvin ja tehty paljon maaleja ja sitten ollaan taas vastakohtana puolustettu tosi huonosti, että uuden opettelu on paljon ja tietysti vähän rikkonainen ollut sairastelut ja muiden takia tämä harjoituskausi, että ei olla niin kuin hirveästi samoilla kokoonpanoilla pystytty menemään viikosta toiseen, että on tosi paljon tullut muutoksia. Mutta se kuuluu varmasti tähän projektiin, että ollaan kumminkin niin kuin paljon myös kokeiltu eri taktiikoita ja muuta. Että totta kai toivottavasti nyt ollaan ne oppirahat maksettu, että nyt niistä alkaa kärsimään pisteelle, jos niin kuin tavallaan tulee niitä ailahtelevaisuuksia. Että toivotaan, että ne rahat on nyt maksettu tässä niin kuin pre-seasonin aikana. Suomessa joudutaan vähän olosuhteiden pakosta. Kausi aloittaa niin kuin nytkin. Täällä on metritolkulla lunta vielä ympärillä ja varmasti sama tilanne saattaa olla, kun kausi päättyy aikanaan joskus marraskuussa. Niin, kuinka paljon siinä tavallaan tulee vaikutusta peliin, että pelataan kylmissä, vähän kentät ehkä vähän vielä huonossa kunnossa?
No, totta kai kentät vaikuttaa, että jos varsinkin nurmikentät, niin aika harvassa paikassa ne on aikaisin keväällä hyvässä kunnossa tai ihan myöhään syksyllä, niin totta kai se tuo oma mausteensa peli. Että se kylmyys ei nyt ehkä sinällään hirveästi kumminkaan muuta välttämättä peliä, että enemmän se on niinku, mitä monesti tässä niinku keväällä ja ihan syksyllä saattaa olla semmoisia kovia tuulia ja tämmöisiä, että ne vaikuttaa sitten enemmän pelaamiseen, mutta kyllä pitäisi niinku nykypäivänä olla niin kuin kaikilla semmoiset olosuhteet, että tavallaan se kelien niin kuin haitta minimisoidaan, että kentät olisi niin kuin hyvässä kunnossa ja katsomot ja kaikki muut tukemassa sitä palvelua, että niin kuin periaatteessa siinä kärsii kaikki, jos niin kuin pelikenttä ei ole kunnossa, että se pelin laatu kärsii samalla katsojille se on se ei ole samanlaista katsottavaa kuin että jos kenttä olisi kunnossa, niin totta kai se tuo omia haasteita siinä mielessä aina näissä niin kuin Suomen olosuhteissa. Sinullakin on pitkä kokemus Veikkausliigasta. Kuinka paljon Veikkausliiga on sarjana muuttunut, kun vertaat siihen, kun nuorena poikana olet hypännyt ensimmäistä kertaa pelaamaan? No on se muuttunut, että kyllähän niin kuin se on ammattimaistunut koko ajan, että muistaa niin kuin siitä on tosiaan aika tosi monta vuotta, kun itse niin kuin ensimmäisiä pelejä pelannut tätä sarjaa, niin onhan se niin kuin touhu mennyt ammattimaisempaan suuntaan. Ja totta kai pelin tasoa pitää vielä niin kuin parantaa ja sitä kaikki haluaa ja kaikki haluaa, että ollaan parempia pelaajia ja kehitystyö on tavallaan siinä mielessä keskeinen, että kumminkin niin kuin jos vertaillaan Eurooppaan, niin sielläkin mennään koko ajan eteenpäin, että vielä on paljon työtä tehtävänä, mutta mun mielestä ollaan ihan ok tilanteessa niin kuin sarjan yleisen niin kuin tason suhteen. Ja ylipäätään suomalainen jalkapallo elää aika hyvää aikaa tällä hetkellä. Tuolla nuorisomaajoukkueet niin pojissa kuin tytöissäkin nappaa siellä arvokisapaikkoja ja niin aikuistenkin maajoukkueet pelaa viihdyttävää jalkapalloa. Onko Suomesta tulossa pikkuhiljaa jalkapallomaa? Toivotaan, että onhan se, niin kuin, se on selkeä, että eniten kun harrastajia on niin kuin tällä lajilla, niin se pitää myös niin kuin näkyä sitten siinä, että laatupelaajia tulee enemmän ja totta kai nyt kun on viime vuosina valmennuksen alettu panostamaan enemmän, niin sekin jeesaa tosi paljon sitä, että niin kuin nuoremmat oppii tavallaan niin kuin jo aiemmin, mitä niin kuin joskus aiemmin meidän nuoruudessa, niin pelaajat oppii aiemmin ja sisäistää asioita. Että totta kai se on tärkeä asia, että nuoret niin kuin olis vielä valmiimpia. Ja nyt se alkaa niin kuin näkymäänkin tietyllä tavalla, että tulokset on vähän nuorisomaikkoissa parantunut ja pelaaja pääsee niin kuin nuorempana jo lähtemään maailmalle. Että toivotaan, että se sama jatkuu, koska niin kuin sanoin, niin myös muualla maailmassa se kehitys on eteenpäin menossa. Että ei se niin kuin niin mene, että me katsotaan, että ollaan kehitetty hyvin ja muualla maailma olisi pysähtynyt. Että se työ on, niin kuin, se on valtava, mitä on vielä edes. Teilläkin Ilveksessä siellä on aika monta suhteellisen nuorta pelaajaa. Kuinka paljon se pukukoppi elämä on tavallaan muuttunut siitä, nyt kun katseletkin sitä kokeneemman pelaajan silmin? Tosi paljon, että onhan se ihan eri maailma nykyään, että silloin ehkä kun itse on pienenä koppiin hypännyt, niin on saattanut vähän kakkaa olla housussa, kun on pelottanut niin paljon, että se on enemmän semmoista vanhan liiton touhua ollut joskus, mutta nykynuoriso on ehkä vähän niin kuin se kehitys on muuttunut, että ne on vähän sosiaalisempia ja se ei tavallaan enää niin paljon tuolla kopissa näy, onko joku 30 ja joku 20. Että se tavallaan se massa on niin kuin tullut yhteen, että siinä ei ole niin kuin missään nimessä ehkä tavallaan ne erot sen niin kuin välillä semmoisia, mitä ne on joskus ollut. Että ennen, ainakin omassa nuoruudessa muistaa, että se oli selkeä, että oli niin kuin kokeneet äijät ja sitten nuoret äijät ja erikseen, että se ei ollut ehkä ihan samanlaista, mitä se nyt. Oletko itsestäsi huomannut sen, että olet siellä ikään kuin mentorin roolissa opastamassa ja ohjaamassa? No tietyissä asioissa kyllä mutta enemmän ehkä niin kuin jos juttujen perässä pyrkii olemaan, niin nuoret opettaa minua, että alkaa niin kuin nykynuorison sanastosta ja jutuista tippumaan kyvistä, jos ei tuolla korvat herillä. Että enemmän ehkä sitten mitä tulee tähän futismaailmaan, niin sitten koittaa niissä olla niin kuin semmoisena jeesinä ja mentori. Tähän loppuun vielä, minkälainen Ilves me tullaan nyt kauden aikana näkemään? No potentiaali meillä on iso, että se on, se on selvää, että meillä on nuori porukka, että toivottavasti me pystytään myös näyttämään sillä kentällä, että meillä on niin kuin energiaa siinä pelissä ja ollaan vauhikkaita, että sitä me ollaan koko talvi niin kuin aika paljon työstetty, että ei oltaisi mikään niin kuin
perutteleva ja NS Finsan joukkue, vaan pyrittäisi niinku etenemään vauhikkaasti kontrollin kautta toki, mutta että meidän pelissä olisi niinku vauhtia ja energiaa. Että toivotaan, että se näkyy niinku hyvällä tavalla pelissä, että se ei ole sitä, mitä se on ehkä harjoituskaudella ollut välillä, että siitä on kaikki niinku kontrolli hävinnyt ja se on ihan päästä päähän menoa, mutta tosi potentiaalinen. Selvä juttu. Kiitoksia Petteri Pennanen ja tsemppiä niin sinulle kuin Ilveksellekin kauteen. Jes, kiitos.